Eikö me alettiin jo? Ai. Moi, kaikki teidän kanssa on Annika ja tämä video kertoo kysymyksistä. Joo. Ensimmäinen kysymys on, minkälainen on sun lempilelu? Oikeastaan mulla on 2 niitä. Ensimmäinen mun lempparilelu on tällainen pehmo pikkukoira. Se näyttää mun koiralta ja sen nimi on Tafi. Toinen mun lempparilelu on tämä My Little Pony. Oikein se oli Raybunders, mutta mä maalasin sen. Nyt se on puppet. Sitten toinen kysymys. Tämä kysymys on myös lelusta. Minkälainen sun ensimmäinen lelu on? Mun ensimmäinen lelu on päiväkodissa, niin en voi. Ja se on pikkunukke. Tai se oli Tafi, en mä muista. Sitten 3. kysymys. Onko sulla päiväkirja? On. Tällainen. Missä lukko? Sitten 4. kysymys. Tykkäätkö sä piirtämisestä? Tietenkin mä tykkään. Tuolla on noi piirustukset. Niin. Sitten, monesta tää oli? 5. 5. kysymys. Pilattaako sua öisin? Ootteko tosissas? Mua pelotti pimeää. No. Ei nyt paljon. 6. kysymys. Kuinka usein sulle tulee painajaisia? Yleensä mulle edes ei tule unea. Jos tulee, niin aika outoja. Koska tämä. Niin. Olisiko se 6? 7. kysymys. Onko sulla lempikirjaa? On mulla 2. Mä näytän. Ensimmäinen mun lempikirja oli tämä eläinkirja. Siilistä, Vääriluoto tai jotain sellaista. Siellä on kaikki nämä eläimet. Tällainen. Ja kuin pituisia ne on. Tässä. Ja toinen kirja on Harry Potter. Mä tiedän, mä tykkään. Kiva. Harry Potterista. Mikä nää on? Tässä on passi. Sitten säännöt. Sitten vielä sääntö. Sitten lippu. Tämä oli Brian. Jotain tällaista. Sitten kartta.
Oikeastaan mä en ymmärrä, koska nytten Hogwartsissa ei ole ketään, niin kai se näyttää, että ei ole ketään. No ihan kerran mä näin, että joku tällainen, tää on mun lemppari. Kun täällä on tällaiset tarrat ja tällainen. Täällä ei ole mitään. Sitten jotkut liput. Tossa. Ja ei muuta. Sitten tuossa kirjassa kerrotaan kaikkea noita. Otatkaa. Esim. Tossa. Onko ero? Sitten mutta kaikkea sellaista ostakaa. Se oli vaikka 30 €. Suomalainen kirjakauppa. Au. Odottakaa. Kahdeksas kysymys. Oota, mä unohdin sen. Nyt mä muistin. Miksi sun kanavan nimi on Annika Lehtinen? En mä tiedä. Jotain. Kuin leikissä kaikissa. Mun nimi oli Annika. Niin siksi. 9. kysymys. Mikä on sun oikea nimi? Mun oikea nimi on Noin sanoin. Ja viimeinen kysymys. Tykkääkö se Jokereista? No ajattele. Jokerit, jokerit, jokerit. Jokerit. Voittivat. Koko koulu sai 2 lippua ilmaista ja melkein koko koulu lähti sinne matsiin. Mä olin siellä. Jokerit voitti. Tuossa oli meidän kaikki kysymykset. Sitten 5 tehtävää. Noita. Kun mä olin kysymykseen kanssa. Niin. Mä unohdin tehtävät. Ootkaa, mä menen kattoo niitä. Ensimmäinen tehtävä oli sanan kirosana. Mä sanon se ihan hiljaa. Fuck you. Noin. Mä sanon sen enkuksi. Jos kuulitte, se on teillä on hyvä kuulu. Sitten. Jos sulla on kotieläin, niin kutsu se. En mä nyt, koska mun sisko meni mun koiran kanssa ulos. Oikeastaan meidän. Leikin mällikle poneilla. Mä leikin nyt Fluttershylla ja joku tyyppi. Joo, mä tulen. Älä unohda sitä. Joo, mä en unohda. Mitä? Joo.
Tekstipisteessä nytkin. Mitä? Okei, odotan. Joo, mä tulen. Ja se oli kai 3. tehtävä. 4. tehtävä. Leikki sun levypehmolelulla. Viimeinen tehtävä. Jos sun pehmolelu tai joku lelu puhuu, niin näytä meille. Tässä on mun sammakko Navin. Kun mä olin pieni, mä rakastin ihan sairaan paljon sitä leffaa. Ja tässä kysymykset ja tehtävät loppu. Teidän kanssa oli Annika ja pistäkää sarvet ylös. Kertokaa tehtäviä ja kaikkea. Ja kysymyksiä. Teidän kanssa oli Annika. Kaikille moikka!